Ja rohkee, sininen, rohkee. Hyvä Fiona. Upea käännös, Fiona pyri maali kohti, sinne maali kohti. Ota kiinni sininen, hyvä. Ja täysi sinne, täysi. Hyvä Ella, lähelle palloa vaan, lähelle palloa. Loistavaa, lähelle palloa Minea. Hyvä Lekki. Pelaa vaan joo. Hyvä ja noin sieltä. Oona, kulma. Ja mikä se oli? Eli lähde Jätä Peppi pallo vaan, se on PJK. Jätä pallo siihen nyt puolustaa. Oona, me antaa kulma. Olivia maalille sinne tolppien väliin. Mä teen kuljettaa, niin heti ottaa kiinni. Sieltä kuljetus vaan ja maalille syöttöä. Maalille syöttöä. Kiinni sinne, kiinni. Hyvä oli Iida, hyvä. Viivi pallo keskelle vaan. Viivi. Älä mene sinne maalin sisään, vaan tuu rohkeasti etupuolelle. Ja muista se etu, mikä sulla on. Kädet etsiin. Meidän kiinni vaan. Aivan sun puolella, siellä saat käsillä. Mennä laitaa pitkin vaan. Se menee laitaa pitkin. Ella, nyt pitää olla rohkeampi. Uskalla mennä eteenpäin sinne, eteenpäin. Sininen, rohkee. Nyt sun pitää olla rohkea, kun sä saat pallo. Oona, mene maalille. Kulma. Muista Iida, kuljetus. Ja rohkee. Jes Fiona, upee. Jatka Fiona, jatka Leki. Jatka Leki. Hyvä Peppi. Loistava Peppi, lisää näitä. Hyvä Peppi, hyvä oli. Viivi, kun pallo tuo kaukana, niin sä voit tuoda rohkea taas eteenpäin vaan. Pelaa jalalla, kun se pallo tulee. Hyvä rohkea, osallistuu peliin siihen. Muista kuljettamalla lattua. Vielä mennään, hyvä Alma! Mitäs näyttää? Saa kuljettaa Peppi. Ohi vaan Peppi, ohi vaan! Uskalla itse! Pyri ohi itse! Fiona ylemmäs! Yes! Loistava Peppi! Vitsi kun jännittää kanssa. Sit sininen ei ihan käsi kädessä, löydä vähän oransseja! Kiinni vaan. Mikä Peppi on? Eero pallo voi. Mikä on? Pystytkö jatkaa? Jees, hyvin pystyy, mä tiedän, jees. Ja sinne me ottaa pois, me ottaa pois, täysiä sinne, täysi, hyvä Ella! Jes Fiona, jatka sininen! Hyvä Minea! Loistavaa Ella! Hyvä sininen, jatka vaan! Viivi, rohkee!
Ota pois Mimosa! Mimosa, ota Ohi pois! vaan! Oona, Mimosa, vaihto! Nopee! Oona, vaihto! Ei sinne! Pysäytä Viivi pallo ja saa lähteä kuljettaa. Lähde kuljettaa vaan. Sininen liike. Kiinni vaan, hei! Hyvä oli Viivi. Lähde pallo sinne, lähde pallo. Hyvä Fiona. Jatka Fiona, jatka. Me ottaa pois, me tekee se maali. Jatka Fiona, jatka, sä oot lähin pelaaja. Minea. Loistavaa! Yes Viivi, loistava torjunta. Tuu eteenpäin. Liina, älkää peruuttako! Olivia Eteenpäin vaan ylemmäs. Viivi, eteenpäin Olivia vaan. ylemmäs. Kiinni, Loistava Olivia, Viivi. kiinni! Loistava Viivi, hyvä Peppi. Hyvä Minea. Jatka Minea, jatka. Jatka sininen. Loistava Minea. Yes Minea, upea peli. Olipa hyvä. Liina, omaan laitaan. Käänny sininen, käänny pallo. Anna vaan pallo vielä. Pyytäkää! Älkää miettikää pelipaikkaa, vaan täysin saa se pallo rohkeasti vaan eteen. Minea! Sivuraja! Täysin sinne. Martta ei saanut lupaa vielä mennä kentälle. Sininen valmiina puolustaan, älä oo käsi kädessä Sininen. Mene! Hyvä Ella, hyvin löydetty. Kohta. Juuri näin. Pyytäkää Liina syöttöön! Hyvä Viivi, just näin ja eteenpäin. Ota kiinni, Hyvä Emma, liike, kiinni! Peppi. Kiinni! Pakittako? Martta, pakita. Hyvä Peppi. Eikä auttaa Ellaa! Ota vettä, aina pystyy vaihtaa vettä. Loistava Olivia! Pyydä! Ella pallo! Peppi ja Ella! Mitä kentällä? Nostokuljetukseen. Ella! Aivan loistava! Upea oli ja Olivia hienosti veitte kaikki auttaa Ellaa. Hyvin sais katsoa. Upea oli. Hyvä Sofia, hieno maali. Rohkee sinne, rohkee! Mitä uskaltaa, yes Sininen! Saat kiinni! Vastaan Veera! Vastaan! Hyvä Fiona! Hyvä Veera! Näe Sininen missä orassa ja näe pallo myös! Me Sara ottaa pois! Hyvä Sara! Täysi ilotta! Yes. Upea puolustus! Emma, me antaa kulmakuljetus. Sara pysähdy siihen. Ella, tuu tänne alas Olivia maalille. Liina maalille. Eera, heti palloon kiinni kun lähtee. Heti palloon. Kuljeta ja syötä. Anna mennä vaan Emma. Heti palloon kiinni. Loistavaa, hyvä Emma, hyvä Liina. Sitten Viivi saa lähteä kuljettaa. Siihen pysähtyy jo, ei peruuta enää. Liina, ota pois vaan, rohkee vaan. Hyvä Liina. Liina, loistava Vähän oli. kilpailuhenkisen tää meidän nuorin verrattuna kahteen edelliseen. Sitä harmittaa niin paljon. Ai se tuli siitä. No se... Hyvä oli, oikea paikka. Joo. No niin. Se on... Fiona ohi vaan, me tekee maali! Ohi vaan! Se on aika hyvä. Yes Fiona! Upee! Jatka! Loistava Fiona, palkinto tulee vielä! Liina laitaa ja pyydät sinne syöttöön.
Hyvä Fiona. Sininen alaspäin. Alaspäin Sara Martta alemmas. Omaa maalia kohti Sininen. Emma, jää vähän tohon alle. Kuljeta maadella. Hyvä Sara. Vie vaan Martta, vie vaan pallo. Vielä vaan! Vitsi. Lähelle. Vitsi, se vetäytyy kyllä sinne maalin sisälle. Se on niinku jokainen veto maalissa käytännössä, kun pysäyttää viivan tolla puolella. Onko aurinkorasva? Onko tilaa, Viivi? On aika lämmin. Hyvä Viivi. Hyvä Fiona. Ota pallon kosketus. Ota pallo lähelle laitaa. Vielä. Oona, sun pitää olla täällä. Oona tänne. Mistä se haluaa palloja? Anna mennä Mimosa. Viivi, älä pakita maaliin. Hyvä Fiona. Kiinni vaan Lotta. Hyvä Fiona. Me Fiona hakee pallo. Näytä peliohjaaja paikka vaan. Kuljeta Fiona. Kuljeta ohi vaan. Hyvä. Hyvä Lotta, hyvä Martta. Elvi. Täysin alaspäin siellä, täysin alaspäin. Viivi vastaa, tu vastaa. Tuva. Lähti kohta kentälle. Sitten pitää tehdä lippat kärryä. Sitä on vaikeeta päästää 20 minuuttia, kun talven pelussa on paljon pitkiä peliaikaa. Joo. Vain pilalle jo. Vielä saat. Hyvä Oona, hyvä saat. Vai Sara! Jatka Sara, jatka! Ylöspäin Olivia, ylöspäin! Hyvin käyttää Hyvä kättä. Fiona, pelaa vaan! Hyvä Sara! Oona, ne antaa kulmapotku! Oona, kulmapotku! Olivia maalille! Kolme peliä. Kaikki saa pelata. Peliä. Otan yksi niistä. Olivia, pysy maalilla vaan, pysy maalilla. Siinä on Mimosa hyvä. Olivia sinne lähemmäs maalivaa. Sara, löydä yksi oranssi. Hyvä. Sinne, mene vaan sinne. Sinne se tulee. Fiona Lotta, kiinni jo. Sano, Olivia. Mä sanoin, että meet ihan sinne lähelle. Saisit saada sutia tyyliin. Jaksa. Oona, tosi hienoa. Ei enää. Itelle. Tekee maali. Upeeta Olivia. Hieno katso. Hei, lähi 5 metrin päähän. Muistatteko pallo ja maalin väliin? Mene Oona, mene! Viivi, muista kädet.
Fiona! Peppi nyt kentälle. Mimosa, ota pallo. Kentälle. Oona maalille ja Olivia nyt sinne mihinkä. Mene sinne puolin eteen. Ei ollut kuin 15 minuutin vastaan. Hyvä Hilda! Ottaa Siihen tulee Olivia. Vielä! Pelissä on pelata! Viivi. Hyvä Mimosa uudestaan. Lotta. Ota pallo laatu vaihtoon. Hilda! Heti palloon kiinni kun lähtee. Hilda! Heti palloon kiinni. Alma! Kato, mene tuon kaverin viereen. Anna mennä Mimosa. Alma, mene kaverin viereen. Kiinni vaan sinne, kiinni vaan. Lähelle sinne, lähelle. Hyvä Sara. Lähelle Peppi lähelle. Hyvä Minea. Hyvä Peppi. Hyvä Sara, ota pois vaan ja me ohi. Hyvä Martta. Anna mennä Viivi. Käy tekee. Ohi vaan. Jatka Viivi, jatka loppuasti paine. Jatka Viivi, jatka. Loistava Viivi. Täysin Sara, pyri riistää. Itelle pallo. Martta, Tuila. Hei, tytöt! Rauhatta! Hyvä Minea, ohi vaan. Hyvä Minea. Jatka Minea. Täysin vielä Ella. Mene vaan. Hyvä Sara. Jatka vaan. Oona. Vaihto. Rohkee Ella. Ella, nyt pitää oikeesti lähteä rohkeasti kuljettaa, että peli etenee. Älä siirrä vastuuta vaan viereen. Jano Ella. Hyökkääjä. Katos muuten Jokeri. Onks se näin? 2, 3, 4, 5. Joo. Loistava Minea. Jos sulla on jotain Rohkee, vie pallo sinne, pallo. Hyvä Minea. Restop. Hyvä Peppi. Loistava Ella. Ella, tuuppa sä puolustaa. Tuu Ella puolustaa. Minea, löydä yksi oranssi. Olivia, mikä sun paikka on? Saadaan Peppi, katso, ettei pääse kuljettaa maalille. Kiinni vaan. Sovia, mene omalle paikalle. Sinne laitaan. Hei. Ei käy säteen. Saadaan me ottaa Jokeri loppuajaksi. Olivia. Kuka haluaa mennä pelaamaan? Olivia. Martta. Tuolta tehdään maali. Tuolta tehdään ne maali. Niina, upea syöttö oli. Jatka vaan Viivi, Pallo keskelle. Onko Haaka kaikilla vastustaja? Ja rohkee. Mitä siinä käy? Kovat syötöt. Ella käänny, ettei pääse kuljettaa maalille. Mieti missä oot, ettei pääse maalille. Hyvä. Hyvä Sininen, käydä tekee Sininen, käy tekee Peppi. Vastaan! Upea! Hyvä Peppi. Hyvä Ella. Emma me auttaa nyt. Hyvä Martta. Emma pallolle. Upeeta. Hyvä Emma. Sä voit Tiini kasvaa rohkeasti sinne maalivahdin alueen reunaan vaan. Ei haittaa mitään. Uutta vaan. Äkkiä omaan laitaan, Liina, äkkiä omaan laitaan. Me Emma auttaa. Saada jatkaa! Jes Sininen, jatka viekin, pyri riistää pallo meille! Hyvä Peppi! Hyvä Minea!
Jes Peppi! Oi. Upeeta Veera! Nyt mennään huutaan. Mehän